tuolla meni, mutta se peräosia. Ja hyvä isäntä puukon kanssa. Otakkaa saata se pinnan lähelle. Se on nyt pohjoinen. Vuoden kalastusvideo. No nyt se näkyy. Nyt se tuolla jo meni. Vittu ei se. Kyllä se on semmoinen saatanan 3 kiloa. Vittu tällä ei kärsi repiä. Tänne. Nyt tulee aika hyvä. Toivottavasti se ei siima mene poikki, kun mä lyön. No et lyö. Näppäät. Puha ei pyösi. Voi vittu kun vilastelee iso. Voi saatana lähellä käydä. Perätö. Pää on tuolla 1,5 metriä. No nyt se pani. Saatana. Nyt se on aika väsynyt. Kato. Voi tuossa kato. Oi saatana! Vittu mikä Saatana kun en hirviä! kerennyt. Hirviä! Mihin vittu? Veetäänkö me rantaan tuon? Saatana. Vetäänkö ranta? Vedetään ranta. 5 kiloa. Pistetään. Mä otan perustimesta kiinni. Hei. Elä isäntä nyt. Elä hakkaa sillä puukolla. Mä otan perustimesta. Tulkaa pois reunasta. Me istu. Pois reunasta. Istu. Oi saatana! Hui vittu mikä! Oi, pitäkää kiinni siitä saatana! Nyt vähän. Ei mitään äkkiä, lyökää helvettiin! Nyt! Missä se pää on? Täällä! Vittu! Ei saatana! Älä isäntä nyt! Vittu mä kaajutan koko veneen kanssa isäntä! Nyt! Ei! Äkkiä! Älä lyö! Nyt! Älä lyö vielä, mä pidän kiinni. Ota! Älä lyö. Ota hetki! Ota! Ohi. Eikö se ei mene päästä läpi? Varokaa sormia. Vedä tuosta keskeltä. Mutta vedä keskeltä. Vedä keskeltä. Saatana mikä. Vittu mikä tuossa. Varo Mikko sormia. Siitä keskeltä. Elä noin lyö. Elääkö se menee saatana jollakin valtiomoon poikki? Varo sormia. Oota. Elä lyö. Noniin. Menee puukki tuota veneen. Eiköhän se ole kuollut. Ei se oo. Ei oo vieläkö, tää ei kuole ihan heti. Saatana. Vittu mikä mölli saatana. Annapa tänne se puu. Päästä irti. Vittu mikä tappelu tonka. Vittu. Nyt tämä meni kyllä. Nyt hei isäntä elää kaaja. Meinattiin äskettäin satana kaataa tää vene. Ai. Nyt lähtee muuten sitten semmonen potku. Ei. Ei se mene läpi. Ei sekö se on lujaa päin. Nyt se. No niin. Vittu mikä hirviö. Saatana. Kauhia mötikkä. No niin, menkääpä istumaan. Tää on 9 kiloa. Kato. Paa nyt varmoilla, ettei se pärhi karkuun.